Turhapuro. Onko tuttu nimi? En ole ikinä kuullutkaan. Ei kun olen. Eikö se ole tämän Tuuran vävy? Just niin. No, tehdään siitä alemman palkkaluokan virkamies. Riittääköhän se? Jos tehtäisiin ylemmän palkkaluokan toimistovirkailija. Tehdään siitä saman tien konttoripäällikkö. Eikö? Sehän on minun virkani. No, entä järjestelyasioiden valmistelevan toimiston varatoimistopäällikkö? Eikö se Haverinen ole lähdössä eläkkeelle? Joo, mutta se on jo täytetty. Mutta valmisteltujen järjestelyasioiden jatkokäsittelyosaston osastopäällikön paikka on auki. Sitä virkaa minä olin ajatellut siskonpojalle. No, mutta eikös meillä ole yhtään ylimääräistä alivaltiosihteerivakanssia? Ei ole. Mutta perustetaan sellainen. Ylimääräinen, ei kiireellisten asiain valiokuntamietintöjen jatkotoimenpiteistä huolehtivan osaston vara-alivaltiosihteeri. Mikäs helskutin virka tämä? Ministeriön toiminnan kannalta välttämätön virka, johon ehdotan nimitettäväksi virkamies Uuno Turhapuron. Aha. Hyvä on. Ei, mutta mitäs tehdään, kun rahat on ihan loppu? Ei se mitään. Korotetaan puoluetukea. Ei hemmetti, ei se käy. Kansa alkaa jo huutaa. No antaa huutaa, mahtuhan tätä ääntä maailmaan. Kutsu puoluejohtajat kaikki koolle. No jaa, kun tässä nyt on paikalla kaikkien puolueiden johtomiehet, niin miten olisi pojat, jos korotettaisiin taas kerran tätä puoluetukea? Sopii mainiosti. Sopii mainiosti. Mikä olisi tollanen sopiva summa? Olisikohan se joku 50 000 markkaa per edustaja? Eiköhän panna yksin tee 100 000. No mikä siinä? Se ei käy, se on väärin. No mikä tässä nyt on väärin? Eduskunta on Suomen korkein laitos. Ja kaikki mitä me päätetään on oikein. Niin, mutta mitä ihmiset sanoo? No ihmiset niin. Nyt sanoo sitä sun tätä. Me otetaan rahat. Niin, että eiköhän sitten päätetä, että puolueet tukea korotetaan 100 000 markkaa per sierrain pari. Sopimainiosti. No niin. Ja jokainen sitten sanoo eduskuntaryhmälleen, että painavat jaa-nappia, kun asiasta äänestetään.